heippa. Vaikkei näitä pakettiavauksia nyt kukaan enää hirveästi katsokaan, niin kattokaa, tuolla on silti 91 Usmane Dembele paketeissa. Ja mulle tuli semmonen, nyt kun mulla sattuu olemaan tämmönen PSG-paita päällä, niin heitetään vähän semmoista rikasta tai rutiköyhää, eli avataan 45 80 plus Rare Gold Player pikkiä. Katsotaan ihan randomisti, mitä täältä oikein meille napsuu. Näiden lisäksi me tullaan avaamaan myös yksi spesiaali. Oho, 88 Bernardo Silva, nice. Me otetaan nyt noi untradeable kortitkin, koska meillä on siellä paljon tai ainakin muutama SPC, mihin me voidaan niitä hyvällä omalla tunnolla heitellä. Mä en oo koskaan... 89 Rodri. Tämähän alkoi aika kipsakastikin, voisiko näin sanoa. En oo kyllä koskaan näin montaa pakettia, tai näin montaa playerpikkiä kerralla avannut. Eli siinä mielessä tää tulee oleen jossain määrin aika spesiaalia. Toivon, että näistä jotain spessukortteja tänään tulisi, eli noita fantasy-kortteja, niitä olisi aika fantastista saada. Pientä sanaleikkiä aina, se on aina paikallaan ja tervetullutta. Otetaan nyt näitä 84 tästä, vaikka onhan se vähän ehkä silleen, joku voisi nähdä se jonkinnäköisenä tuhlauksena. 83 Guido Rodriguez, nyt on muutama pelaaja heitetty tonne. No toisaalta olisi voinut olla, no otetaan nyt 83. Toisaalta olisi voinut olla ihan hauskaa tsekata vasta lopuksi, että mitä kaikkea sitten tavallaan, mikä on se lopputulema näistä kaikista player-pikeistä. Täältä 83 Brön Manin. Paljon meillä näitä on? 39, jos me heitetään nämä pois. 36 itemiä, eli me ollaan nyt sit avattu 9 vai? Joo, 85 Jack Grealish. alright. Niin ja ei, kun ollaan me enemmän avattu, kun siellä on 5 duplikeittiäkin. Okei, eli kyllä nämä aika nopea tästä itse asiassa loppupeleissä menee. 86 Christopher Nkunku, jos me noin heitetään. 34, onks meillä jo 5 duplikeittiä, eli 29 jäljellä. Niin vähän. Äsken näitä oli niin paljon. Elikkä, mitä hitsiä? Mitäs hitsi vitsiä? Kylläpä menee nopee. 84 Grimaldo. Sitten nyt pikkuhiljaa joku informi tai jotain. No niin, heti kun sanoin, Santi Comesania. Nice, 85. Totta kai nämä on kaikki siis untradeablina, eikä näitä ruveta myymään tai mitään, mutta onhan se nyt kiva, että ei tarvi koko ajan väännellä ja käännellä niitä Team of the Week player pickejä, koska kyllähän se aika raskaaksi hommaksi menee, jos niitä koko ajan. 29 itemiä miinus 5 plus 1, 6. Noin mä jaksa enää laskea, jos me noin heitetään. Niin nyt meillä on 22 player pickejä jäljellä. Mä oon hämmästynyt, kuinka nopeena on vaan kadonnut meidän käsistä, koska näitä oli alun perin niin uskomattoman paljon. 82 Kovacic. Mä en tiedä, miksi mä lausun sen noin. Mut silti mä oon vähän pettynyt, jos emme oikeesti saada 45. Niinku oikeesti fantasy-korttia. On se vähän silleen... Ehkä vähän mulla tulee semmonen outo vipa, että ei niinku mitä hitsiä. 84 Nadocie. No nyt täältä tulee vaan jotain 84 ja 83, missä on jotkut korkeeretin pelaajat. Ei 82 Locatelli. Ne alkaa vähenee. Ne alkaa kohta oikeesti oleen ohi. 81 Caligaris. mä haluun ton nimen muuten joskus. Mä haluan olla Caligaris-niminen tyyppi. Kulibali, nyt sitten. No okei, 88 Endler. Tulee sentään jotain. 17 itemiä, 5 duplikeittiä tosta. Ei, väärä. 82 Nesyri. En ees yrittänyt, jos ymmärrätte, että millaista kieltä tässä nyt puhutaan. 82 Dia, sitten, ei oo montaa näitä enää. 83 Shav, vähän niinku löytyy jo. Jos heitän tonne, duplikeitteja on siis 6, alright, ja näitä on jäljellä 8. Viimeiset 8, nyt joku toinen inform vielä tai jotain, kyllä mä ehkä vähän, aika halvalla nää kuitenkin on meille tullut, että nyt sinänsä voi pettynyt olla, mutta come on, kyllä tässä nyt halutaan. 84 Rabiot, sitten 5 jäljellä, otetaan nyt toi Dudek tosta, kun kerta sitä meille tarjoaa. 4 jäljellä, nyt jotain hyvää vielä, okei, kaikki on sellaisia, mitä meiltä löytyy, eli duplikeitteja.
sitten kolme tällaista. Tom mä otin, taisin ottaa tänään jo kerran duplikeittina, niin en mä jaksa sitä nyt uudestaan. 87 Mead, nice, 87 on hyvä rating. Sitten viimeinen, mitä hitsiä. Ehkä olen hieman pettynyt. Tässä on kaikki duplikeitit. 9 duplikeittiä, niistä parhaana. Tosta saadaan muutama heitetty tonne, eli 7 duplikeittiä. Ja nyt mennään tekemään äärimmäisen spesiaali SPC. Oi, tästä tulee hyvin mielenkiintoinen video vielä. Mä en oikeesti tiennyt. Tuolla on siis eräs ikoni SPC tällä hetkellä, mikä tietysti, no, 88 rated squad, 87 rated squad ja 86 rated squad, että mikään mitenkään mahdoton se ei ollut tehdä todellakaan, mutta katsokaas, mitä meiltä täältä löytyy. 2 loistavaa player pickeja. Meillä äsken oli 45-80 plus kulta player pickeja, mitkä oli tietyllä tavalla ehkä jopa vähän mälsiä, tylsiä, miten se haluakaan sanoa, niin nyt meillä on mielenkiintoisia. Elikkä täältä Windsor Wildcards kortti, Versus kortti ja Toty Honorable Mentions kortti on mahdollisuuksia. Ja täältä 87 plus base, Windsor Wildcards tai Toty ikoni kortti. Ja siis mulla on ollut hyvä tuuri näissä player pickeissä tänä vuonna. Mä oon saanut vaikka mitä huikeita ikoneita, 92 Benzemaa, vaikka mitä. Joten mä toivotaan nyt ystävänpäivä kortilla. Mä pistän sen mun silmien eteen, pistän pyörimään ja sitten yksitellen katsotaan, mitä vaihtoehtoja sieltä löytyy. Ensimmäinen, please, oot Toty Honorable Mentions kortti, koska mä en kertaakaan sellaista saanut. 87 Morata, aika karsee, toivotaan, että parempia löytyy. 88 Lawrence, ei mikään kauhean kummonen sekään. 87 Castellanos, no, mitä mä nyt sanoisin tähän. En usko, että kellään näistä on oikeastaan mitään arvoa, eli sinänsä aika surkee player pikki. No, eiköhän me heitetä kaikki paukut kuitenkin sitten tohon toiseen. Joo, Morattalla ei mitään. Tuon Lawrencen tosta vielä tsekkaan. Castellanosia ei varmaan tarvii tsekata. Lawrencella on niinku 81,5 tonnia. Otetaan se. Se onhan sillä ihan jees statseja, en mä sitä sano, mutta nyt heitetään se klubiin ja ikoni player pickin vuoro. Mua ehkä vähän harmittaa, että ei ole nyt SPC:ssä pitkä aika ollut ikonipaketteja, miten me voitais avata ja sitten tehdä toi ikoniruletti, mutta eiköhän me tällä nyt kestetä. Tosta pistään eka pyörimään. Se olisi upeata, jos siellä olisi Toty-ikoni. Se on se, mitä mä täältä haluan, koska sellaista multa ei vielä löydy, en osaa puhua. Ensimmäinen 87 Makelele. Aika kauhea. Toinen, please, on jotain parempaa. 89 RV Luis Figo. Sekin on vähän semmonen, että en mä sitä kyllä tarvitse. 2 basicon ja nyt joku huippu. Ala ysillä. Se alkaa 90 CF Del Piero. Nyt oli kyllä taas kerran. Mitä mä sanoisin tähän Makelella 73 tonnia. Nyt hengitetään ihan rauhassa. Luis Ficolasta 25 tonnia. Sitten Del Piero anteeksi. Mikäs 90 rating? 86 tonnia. Kyllä se Figo otetaan nyt. Aika karsee. Eli nyt ei kyllä ihan tasan ei käynyt onnenlahjat. Eli aika karseita player pickejä noin niinku kokonaisuudessaan meillä tänään oli. Niinku ei nyt ihan kauhean innostavia ollut, jos nyt ollaan niinku rehellisiä. Koska miettikää, 45 player pickejä. Sieltä tuli parhaana 89 rated kortti. Yksi informi 45 player pickistä. Ja mä toivoin, että sieltä tulisi informeja paljon, että niinku niitä olisi iso liuta. Mutta ei tullut sitä, mitä pyydettiin.
Sitten toi Winter Wild Cards, toi 787 Plus, se oli aika, niinku, se oli ihan pohjanoteraus se paketti, tai se player pikki. Ja nyt me tässä avataan jotain peruspaketteja, että me saataisiin edes jotain pelaajaa, koska mä kirjaimellisesti heitin kaikki mun, käytännössä kaikki tommoset mun normipelaajat, niin mä heitin, mä en osaa puhua, mä sanon koko jotain heitin pois, koska tota, tilannehan on tietystikin se, että mikähän se tilanne on. Niin, mä heitän niihin. Mitä ihmettä mä nyt selitän? Mä en oikeesti pääse eteenpäin tässä jutussa. 80 plus player pikkeihin laitoin melkein kaikki mun pelaajat. Kulta non-rare pelaajat. Niin sen takia mulla nyt ei hirveästi niitä enää klubista tällä hetkellä löydy, mikä on tietysti aivan loogista. Mutta oishan se nyt kiva, oishan perhana kiva saada näistä joku spessukortti, mutta jos ei saada, niin sitten ei saada. Sitten tyydytään näihin, mitä nämä nyt meille antaa. Ja eihän nämä nyt pitään kauhean hyvää nyt tällä hetkellä oikein halua. Ei millään oikein halua antaa, mutta sellaista se välillä on. Lopotka pääsee transferlistalle loboilemaan sinne. Ehkä me voitais tähän väliin joku 84x5 ottaa. Sieltä todennäköisesti tulee jotain sellaisia, mitä meidän klubissa on. Eli duplicateja Saksa, CM, onko se Toni Tomppa Kroos, kyllä kukas muukaan tosta. Sitten kaksi pelaajaa, Smalling sekä Madison. Okei, mitäs me sitten avataan? Rare Electrum Player-paketti aivan. Täältähän löytyi vielä kaksi kaiffaria. Kaksi veijaria oikeinpa. Katsotaan, mitä me näistä oikein napsitaan. Toivottavasti napsittaisi jotain hyvää englantia. Se näyttää, ei ollut mikään spessukortti, niin se todennäköisesti... No Smalling taas, mutta tällä kertaa onneksi tradeablina, eli ei tarvinnut lähteä mitään kikka kakkos, kakka kolmosia tekemään tässä kohtaa. Ja kai me otetaan tosta vielä päivälle toinen 84x5. Nyt Espanja. Parejo. Katsotaan, tuleeko Parejon alta jotain parempaa. Tuleehan sieltä. Kuka sieltä tulee? It's the Mr. Cross. Taas kerran. Vastahan me tavattiin. Cross ja Dudek. Katsotaan. Annetaan mennä nyt. Vielä tehdään joku SPC. No niin, päivältä tämän päivän viimeisiä viedään, eli tosta vielä 45 tonnin spyrkylä, Otamendia ja Balazzonia sieltä ja Busquetsia transferlistalle, ei mitään sen suurempia sähläyksiä tai miettimisiä. Siinä megapäkki lähtee avaukseen, E-Ranska, mielenkiintoista aina, ainahan se on Kolomuani taas kerran, kun sieltä olisi vanha kunnon Ranska, ST ja PSG. Sitä ei ensi kaudella enää valitettavasti sitä trollia nähdä. Katsotaan, tuleeko sieltä jotain muita trolleja mahdollisesti. Päätetään päivä tuohon 84x5 vielä kerran päivän kolmas. Puola toppari PSGstä. Dudek. Onko tää paras? Onko tämä tämän paketin paras? Oh my god. What is this? What is this? Okei. Player pickit olisi voinut olla paljon parempia. Paketit olisi voinut olla paljon parempia, joten pistäkää silti peukkua ylöspäin, koska se oli vaan tämä pakettivos, mutta silti peukut ylöspäin. Muistakaa tilata kanava. Lisää jalkapalloa aiheutetaan tulossa, koska eihän näistä paketeista, ei näistä tuu mitään, joten nyt se on moi.